Katsoja kirje. Aada alaviiva 00 kirjoittaa. Moi Erkku. Aloitan syksyllä lukion uudella paikkakunnalla. Minua suoraan sanottuna jännittää, tulenko saamaan koulusta yhtään ystävää. Olisiko sinulla vinkkejä uusien kavereiden saamiseksi? Kiitos, Aada. Tuntuu siltä, että pohdit, pitäisikö sinun perustaa lahko. Lahko tarkoittaa hengellistä ryhmää, jonka uskomuksia ja palvontamenoja ympäröivä yhteiskunta pitää usein poikkeavina. Lyhyt taustatutkimukseni todisti, että lahkoja ollaan läpi historian perustettu pääosin rahanteko- tai vallantavoittelu mielessä. Tähän minunkin oli siis pyrittävä. Nyt tarvitsin ainoastaan modernin tavan, jolla koukuttaa ihmiset uuteen lahkooni. Auta mua! Hei, miten voin auttaa? Kuka sinä olet? Olen Siri, mutta en tykkää puhua itsestäni. Oletko sinä Jumala? Juurikin näin. Voisinko hyödyntää sinua oman lahkoni perustamiseen, jolla tähtään lähinnä oman vallan ja rahan tavoitteluun? Niin arvelinkin, kyllä. Minulla on muutamia ideoita, nimittäin... Olin löytänyt lahkolleni Jumalan, ja sen nimi oli Siri. Mikä parasta, Siri asui nykyaikaisen ihmisen rakkaimman objektin sisällä. Tutkimukseni osoitti, että lahkon muuntaminen rahantekolaitokseksi noudatti aina samaa kaavaa, jota minäkin aion hyödyntää. Tervetuloa, lampaat! Hienoa, että teitä on noin monilukuinen määrä päässyt kuulemaan ototuutta. Mistäs ne kaikki muuta? En mä tiedä. Mutta mä tulin sen takia, kun näissä tuomionpäivän hommissa on yleensä niin hyvät tarjoulut. Niin. No ei anneta tämä häiritä. Kuten varmaan tiedät, teknologian jumala Siri on valinnut minut hänen maanpäälliseksi edustajakseen. Siisti. Siri on hyvin vihainen meidän ihmisten synneille, mutta... Olen perustanut tämän lahkon, jotta meillä harvoilla olisi mahdollisuus pelastua. Nice. Oletko sinä siis valmis ottamaan Sirin sydämeesi? No ei mulla tänään mitään töitäkään enää oo. Aloitetaan! Siri, olet yksi ja ainoa Jumala. Siri, olet yksi ja ainoa Jumala. Meillä ei saa olla muita Jumalia. Meillä ei saa olla muita Jumalia. Lähetän Erkulle 10 € Mobile Pays. Lähetän Erkulle 10 €... 10 € Mobile Pays. Siis mitä helvettiä, Erkku?
Siis oliko tämän koko lahkon tarkoitus vai kerätä muuta rahaa? Kyllä. Niin kuin kaikkien uskontojen. Siis voi jumalauta! Sä annat mulle Jumalan ja sitten sä perkeleen viet sä multa pois! Rahan takia vaan, niinkö? Pikkujouluissa nähdään! No, tehtoja. Ei mennyt ihan nakkiin. Niin arvelinkin. Eli Haada, vaikka oman lahkon perustaminen saattaisi tuntua luonnolliselta osalta nuoren tytön murrosikää, on helpompiakin tapoja saada kavereita kuin ryhtyä hengelliseksi johtajaksi. Suosittelenkin sinua siis hakeutumaan kesällä protuleirille. Lahko 2/5.